Viime kerralla vuotta 2. Ensimmäisen maalin kerkeää Sergei Haukka ja antaa Kouvolan miehille etulanti-oikeuden takakierroksesta. Otapa se Samia aika sitten. Antaa Teemu Vuorolalle vuoron. Vitosradalta Vimmi Jyväskylälle. Kova tullaan Perhosasoudelle. Ensimmäisenä vaihtaa Vimmi Jyväskylä, toisena Seettus ja kolmantena Raision Urheilijat. Ari-Pekka Liukkonen vie hienosti Seetuksen joukkuetta kohti maalia. Ja näin tulee Seetus 1 ensimmäisenä maaliin, toisena Vimmi Jyväskylä ja kolmantena Seetus 2.